että se menee tota kautta tuosta. Näin. Siihen kun lähtee tuon verran, niin nyt se tekeekin tuolta tässä tasossa mutkan ja putoo tässä kautta alas. Nyt päästään, ei se voi olla täällä. Ei ole mikään vaikea, muuta kuin ottaa vähän pidemmän letkun ja kautta kierrättää. Ja siinä on sitä paitsi yksi etu, kun on vähän pidempi tää polttoaineletkku, niin sit sulla on enemmän polttoainetta, kun se on ihan vähissä. Mulla oli kerran aikana niin semmonen aika pitkäkin pätkä spiraalille käännetty, niin siinä on vähän niinku varaa lisää. Mutta tää ei ole niin iso juttu, kato vaihtaa. Eli näinhän se ei voi olla, se ei saa olla kuumassa pytyssä. Toinen menee vielä toista kautta, se lähtee täältä kautta tänne. Se ei voi olla tässä kautta. Se lähtee tuolta kautta. No toppahan tähän on ei tätä.